oltu saarimökin lattiaremontissa. Ja nyt ollaan jo takaisinpäin menossa. Tie on niin liukas, että potkurilla vaikka pääsis. Aivan jäätikössä. Ja pojat hölöttää takapenkillä. Onko lasikampi ikvangnen nota? Kampi tuppaa. Ei pino ne chomkan. Tällaisia meidän pojat on. Se on isä helmet. No isä onkin vähän. Sanoiko isä kirjoilla? Ei kirjo sano, jos on laittaa. Tiedän. Tän on niin lensä kiireilevä. Lensä kiireilee. Neliveto auto tuota niin. Älä puhu mistä. Ja oo sinä Aleksanteri suu kiinni vielä. Neliveto auto, mutta kyllä pitää ajaa varoa. Ja kuinka ollakaan hiekotustraktori on tullut juuri paikalle, kun saavumme lossille. Tämpinam keng, le on kihin. Proi nää, lakka da kap lot pai naka tonni. Tonni lau te kamlang te kam pai fang noon. Duoi, rossi. Lossi. Täällä poja sanoo jotain, hei. Ei, isä sanoi, että emme saa sanoa mitään. Nyt menee, lossi. No niin, moikka. On tultu tänne Sarkalahteen. Saimaan rannalla sijaitsevalle Kalaisalan lahdelle. Aurinko on mitä hienoin. Ja tänään kokeillaan jahka ahven syö. Muutama reikä kaivettu valmiiksi. Tuolla on pojat ja äiti. Äiti jo. Ja tässä on itse kuvaaja ja nyt mennään laittamaan syöttejä vieheisiin ja pohjaonkin. Jatketaan hetken kuluttua. Kati, tule nauta lähellä. Ei itse, mä en pakki. Nauta. Sima toppaa. Miksi tämä ei sammu? No minä ongin vaan tälleitä, mitä niitä on. No niin, ollaan tultu kalasta pilkiltä kotiin ja äiti ja poika syö siinä pinpaa grillissä laitettuja ahvenia suolan kanssa. Luuk isään. Joo. Pinpaa pau. Palang noin, kinpaa pau. Minun loto. Älä puttoa siitä nyt, kun istut sille. Man. Paasot, mä. Mutta piti sitten laittaa tuohon vähän. Piti tuohon laittaa sitten kuitenkin makkaraakin grillille. Otetaan siitäkin kuvaa. Niin, nälkä lähtee varmaan. Palang noinkin, didi. Krapun kaap. My lymsup subscribe isan Finland. Krap. Savadi. Puhiti tuomme. Joo, hei. No tehdään sitten myöhemmin, yhdistellään nämä. Ihan sopiva video. Sopiva. Okei, hei. Krap.